Se olisi muuttopäivä. Nyt syömään ja suihkuu. Voihan kaos. Just outside Paris, Arkansas, a young lady had a mountain to climb. Gonna climb up this mountain, cause there's one thing I know. Gonna climb up this mountain, cause there's one thing I know. Gonna climb up this mountain, cause there's one thing I know. Me ollaan Salon ABC:llä. Mä nukuin tossa varmaan tunnin. En tiedä. Ja nyt me juodaan kahvia, koska mun aamukahvi jäi meidän keittiön pöydälle. Ja jatketaan matkaa kohti meidän avaintenhakupaikkaa ja kotiin. Terveisi! Heippa! Kato! Nyt ei tuu YouTube-kamaa. Tuli jo. Tältä näyttää meidän kämppä tällä hetkellä. Me just tultiin ja ruvetaan siivoamaan täällä. Tää on ihan siisti silleen. Mut keittiötä ei oo oikeastaan siivottu olleskaan. Mikä on fiilinki nyt? Hyvä. Kämppä näyttää hyvältä. Nyt mennään kauppaan ostaa niitä vermeitä. Ja tuossa vieressä on luottokuljettajani. En mä tiedä näkyykö sua. Ja tuossa vieressä on kauppa. Niin, kauppa on kyllä ihanan lähellä. Olisi voinut kävelläkin, mutta kun pitää kantaa kamoja. Olisiko tässä nyt ollut 100 metriä? Lähdetään nyt Ikeaan ja me ollaan kuolemassa nälkään, kello on 12.50. Täällä on nyt pieni hässäkkä, kun me ei oikein tietää, että mikä mahtuu minnekin. Ja silleen eiköhän tää tästä pikkuhiljaa lähde luonnistua. Nyt sinne Ikeaan ja syömään. Mä otin kasvispuulat, ranskalaiset ja sitten ison salaatin. Ja mä sain ylipuhuttua kaikki syömään vegaanipullot. Mielipide. Mä en oo vielä maistanut, mä syön salaattia. Isi. Petosta.
nyt on käyty Ikeassa ja hoidettu kaikki oikeastaan mitä sieltä pitikin ostaa. Eli aika onnistunut reissu. Ja nyt me ajetaan kotia kohti, sit varmaan taitaa välipaloja ruvetaan kasaamaan tätä Ikea-helvettiä. Ja äiti ja iskä lähtee toisen auton kanssa ajaa kotiin sitten. Mikä on Juhanin fiilis? Hyvä, mutta vähän tuskasella. Pieni tuskan hiki on. Niin, eli tällainen pöytälevy nyt tuli mulle. Ja mä pystyn opiskelemaan ja täältä näyttää meidän makkari tällä hetkellä. Näin. Sitten meillä on täällä pieni Ikea-kaos. Mä yritän kastaa meidän suihkutilaan tällaista hyllykköä. Ja Juhani yrittää kastaa sille työpöytää. Ja tilannepäivitys. Kirjahylly on pystyssä. Sitten meidän yöpöydät on pystyssä. Sitten meidän sohvapöytä on siinä. Sitten tollainen saunajuttu. Me käydään Ikeasta hakee vielä penkki tohon. Niin tää on vähän kotoisampi, kun tää on aika kolkko tää sauna, tai siis tää kylpyhuone. Ja meillä on oma sauna. Ja nää tuoksuu ihan sikahyville nää kynttilät. Ja meidän astianpesukone. Täällä asennettiin tänään tänne. Tää on ihan sikahyvä. Ja mitäs me nyt tehdään? Käydään vähän supermarketista hakee syömistä ja saunakamaa ja kaikkea muuta pientä. Me eilen käytiin Kärkkäisellä. Me ostettiin lisää lusikoita, koska niitä meillä on aika vähän. Sitten 2 Iittalan lasia. Meillä on nyt yhteensä 5, koska mä hajotin yhden. Sitten 1 muumikulho tilalle, missäköhän se on täällä. Tämmönen muumipappa, koska mä hajotin 2 muumikulhoa tuossa joku aika sitten. Mua edes hävettää kertoa, miten kalliita asti mä oon hajottanut. Mut nyt on niinku settejä sit enemmän, koska ne oli yksittäisiä. Ja nyt on niinku mukilautanen ja noin. Jne. Paitsi tää pikkumyy tarvii vielä ton kulhon. Uuden kodin ostoskatsaus. Nimi on Juhanin antama. Aloitetaan nyt ihan tällaisista niinku siivoustarvikkeista. Me painotetaan hyvin paljon ympäristöystävällisyyttä. Ensimmäinen on nestemäinen pyykinpesuaine Ecoverilta. Samaa sarjaa huuhteluaine. Tiskinpesutabletteja. Nämä oli muuten tosi halpoja. Tässä on 70 kappaletta ja tää maksoi 13 €. Ja sitten on vielä tällaista tavallista kodin hoitospreitä. Joku tällainen lasin suoja, niin kuin astianpesukoneeseen. Mikä tää on? Kirkastin! Kirkastusaine. 2 lamppua, sillä meidän WC-stämme on palannut valo. Sitten meillä on tuolla jo toi toinen käsi saippua, mutta tää pääsee vessaan. Tämmöin. Ja sitten mulle hiusharja. Mitä meidän jääkaappiin yleensä tulee? Eli Juhanin leipää, tällaista chiliä ja mustapippuria. Kiva. Sitten vähän salaattijuttuja. Tavallista salaattia, rukolaa, parsakaalia, lime, ananasta ja tomaattia. Jogurttia. Levitettä, riisimaitoa, omenaa, sitten gluteenitonta mysliä. Mä otin sokeritonta mysliä, koska myslit on ihan kauheat sokeripommeja yleensä. Sitten extra neitsyt oliiviöljyä, luomua, uurtekramin. Sitten vegaanista salaatin kastiketta, suolaa. Sitten mehutiivistettä
Ja sitten pakkasjuttuja on ompia. Ja sitten marjoja puuron päälle ja jogurtin kanssa. Tofua, tää vähän niinku kuuluu tähän samaan sarjaan. Sitten vähän kuivajuttuja. Kishernepastaa. Sitten hirveästi kaurahiutaleita, koska mä syön puuroa, tai me syödään aamupalaksi puuroa. Sitten buckwheat, siis mikä tää on? Siis tattaria. Tattaripastaa. Punaista riisiä. Ja sitten mustaa, vai onko tää toisenlaista punaista riisiä? Eiku tää on mustaa riisiä. Eiku raakariisiä. Tää on jännä kokeilla. Ja syy, miksi mä nyt otin niinku esim. Erilaisia riisejä, kun ihan oikeesti näillä on tosi pieni hintaero verrattuna pelkäseen siihen valkoiseen höttöriisiin. Niin sen takia mä en nähnyt niinku mitään syytä, että miksi mä en ois ottanut näitä, koska mä haluan kokeilla. Ja mun täytyy ehkä lukea vähän enempi. Mut siis näissä on kuitua paljon enemmän ja no proteiinia tässä on kanssa aika hyvin. Katsotaan paljon tässä on. Onks tässä 9 grammaa proteiinia? What the heck? Voiko olla totta? Tää on aika proteiinipitoista. Ja sit näissä on sama juttu. Meillä on nyt sauna. Maailman hienoin. Mikä tää on? Saunakiulu. Löytyi muuten käsisaippua, minkä mä luulen, että Juhani oli vienyt jo tonne. Sitten tervalöylytuoksua. Ja peflettejä 2 kappaletta meille. Ja sitten vielä tämmöinen rento lämpömittari. Nämä oli tosi kalliit nämä ostokset, mutta tässä on tavallaan niinku sellainen starttipaketti, mikä täytyy joka kodissa olla. Eli me ei tuotu nyt Lahdesta mitään, koska me asutaan Lahdessa ja me astaa täällä muutama päivä. Ja no saunajutut on semmosia, mitä meidän nyt piti joka tapauksessa hankkia, koska meillä ei oo. Mut joo, jatketaan nyt iltaa eteenpäin ja mä siivoon nää tästä niin kuin mä lupasin, kun mä sanoin, että mä haluan levittää nää tähän. Ja sit mennään saunomaan ja nautitaan tästä näkyvästä merinäkemästä ja ihaillaan sitten meidän kotia. Tää on vegaaninen, niin tää käy myös salaatin kasti.